mä en tehnyt tälle mitään aloitusta, koska mä en tiedä, että tein tän. Joten mulla on suu ihan mustikoissa. No joo, mutta tänään mä vaan kävin heittelemässä täällä Veikkolassa ja kuvasin vähän jotain hauskimpia kohtia. Moro! Okei, mä heitin aivan täydellisen heitän täällä ykkösväylällä tähän. Joten nyt mulla on birdie luukki. Let's go! Olisiko tästä mitään birdie? Ihan täydellisen heiton, se olisi mennyt ihan tonne aika korkeallekin mäkeen, mutta se osui sähkölankaa tuolla. Tonne. Sitten siinä oli niin kauhea kierre, se osui se meni sitä linjaa pitkin, osui tuohon tolppaan. Sen tää jäi hyvälle paikalle. Tästä alarauta. Ekalla. Ai kova. Birdie-putti tälle päälle. Let's go! No niin, birdie-putti taas kerran. Let's go! Tää on ihan mahdollinen. Äskenen putti, niin mulla olisi vaiheessa 3 birdie puttia. Täydellisen heiton, mutta se on aivan tässä keskellä. Että molemmilta puolilta on vaikea heittää. Ei se kai sit ollut täydellinen. Korjaan siis tuolla. Okei, mä heitin tästä aivan täydellisen fore antsain. Semmonen pieni flexi siihen loppuun. Ja siinä on ehkä vähän niinku birdie luukki. En oo varma. Noniin, putteria vaan kehiin ja koriin päin. Se on tarkoitus. Toinen yritys. Menee aina! Come on! Jos toinen menee aina menetelmällä mentäis, niin nyt mä oon saanut 4 birdie putkea Veikkolassa. Let's go! Noniin, toiseksi väylä. Nyt mulla on täydellinen kiekko tälle väylälle. Turning driver. Tää on kyllä hyvä kiekko. Vähän niinku tämmönen
sen verran alimakaa, niin tähän se on kuitenkin. Jos vaan haluaa. Okei, mä menen sillä. Birdie putti. Ei ollut pukiva. Okei, no ehkä ei tästä ihan birdia tuu, mutta... Tai no eihän sitä koskaan tiedä. Heittelemään harjoitusroundi, mutta näköjään mä nyt tuun kuvailen täällä. Mulla ei oo nyt mitään alusta, mutta... Perusbirdipore siitä koriin. Let's go! Tuo meni kiekko. Tuonne meni kori. Elikkä nyt kiekko koriin. Näin se vaan toimii. Vlogi, mutta toivottavasti tykkäsitte. Mulla meni ainakin tosi hyvin. Ja mulla on tosiaan muutama uusi kiekko, niin mä oon tosi innoissaan niistä. Joten nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka! Elikkä tässä oli mun lopputulos. Ja muutamilla uusinta driveilla ja puteilla per väylä. Tämmönen lopputulos. Tää oli tosi hyvä. Ja vaikka mä otin paljon uusintoja, niin varmaan oli paras kierros Veikkolassa, mitä on itse pelannut. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!